No morjessa taas, täältä eniten vituttaa kaikki. Joo, tänään tuli just äsken tuli mieleen tässä, kun kävin miettimään, kun kaikki vouhuttaa tää Suomen itsenäisyyspäivää. Niin joo, itsellä heräsi tällainen ajatus, että missä mielessä Suomi on tänä päivänä itsenäinen? Mulla ei tule ainakaan tällä hetkellä itsellä ainakaan yhtä asiaa mieleen, että missä Suomi päättäisi itse omissa asioistaan, niin mun mielestä siis tällainen itsenäisyyspäivä, niin se voisi pyyhkiä oikeasti pois, jos ei olla itsenäisiä. Et Suomi ottaa, niinku, otetaan esimerkkinä vaikka, Suomi ottaa maahanmuuttajia, ei omasta tahosta, vaan koska se on pakko. Ja muutenkin Suomi tekee kaiken, niin kuin mitä EU ja noin poispäin, tänä päivänä myös Amerikka käskee. Suomi tekee sen, mitä NATO käskee, mitä EU käskee ja näin poispäin. Ja niin missä suhteessa Suomi on itsenäinen? Voit kirjoittaa tuo kommenttikenttään, jos sulla on joku yksikin asia niin kuin mielessä, niin kuin, missä suhteessa Suomi on oikeasti itsenäinen. Et paska tuo. Se on sama kuin mies tai nainen on parisuhteessa ja toinen sanoo, että okei, teen näin ja sitten se toinen tekee, niin et se ole silloin itsenäinen. Niin kauan kun sä et pysty omia valintoja sitten tekemään ja näin poispäin, niin et se on mikään itsenäinen. Nyt sori vaan. Niin joo. Mutta Suomi ei sanonut yhtään missään niinku asiassa, että ei, näin me ei tehdä. Et Suomi leikkaa vittu köyhiltä ja suojaa vittu eliittejä oikeesti. Niin, joo. Et onko se niinku mikä ihme, että niinku, Suomessa on niin paska olla? Et ite en onneksi oo, enkä tuu olemaankaan. Ja niinku, ei. Ja niinku verotustaso, no nyt mennään taas asiasta toiseen ja kukkaruukkuun, mut joo. Niinku, työnteko, no tästä mä taisin puhua jo vitsi viime kerran, mutta joo. Mutta niinku, ei siinä Suomen työnteoskaan ole mitään järkeä. Et verottaja vie kaiken. Ja sit mietitään, että miksi on niin paljon kaikkia huumediilereitä ja pimeitä bisnestä ja näin poispäin. Koska ihmisten on pakko yrittää pärjätä. Koska ei pysty, laillinen työ ei kannata Suomessa. Mä en niinku tässä nyt mitenkään kannusta niinku siihen, että tehkää laittomia töitä tai mitä. Mä vaan sanon niinku tämän mielipiteen, että ei. Mäkin kun tein aikanaan Suomessa töitä, niin mä tein aamusiltaa töitä maanantais perjantaihin. Ja silti mä joudun pummaamaan kavereilta aina rahaa vittu, että sai viikonloppuna tyyliin saunakaljet tai jotain. Niin onks tää jotain elämää? Ei. Et samaten ite kun muutin ulkomaille, niin ei oo tarvinnut keltään lainata rahaa tai pyytää mitään avustuksia päinvastoin. Nyt mä säästän itse paljon rahaa kuukaudessa. Niin. Mut joo, anyway. Ja tän takia niinku, tää on myös yksi osa niinku Suomessa siihen, että väkivaltatilastot on niin isoja. Niinku, en puhu nyt maahanmuuttajista, vaan niinku perussuomalaisista. Koska sulle on rahaa, sä lainaat jollekin 20 tai tyyli 10 vaikka, sit sun on pakko saa jossain vaiheessa takas, koska sulle ei itselläkään ole sitä rahaa. Niin sit sä sorrut jopa siihen väkivaltaiseen ratkaisuuteen. Että sä saat sen 10 tai 20 takaisin. Koska sulle ei ole rahaa. Tää on yksi tietysti aiheuttaja siihen, että niinku mikä pitää ihan paikkansa, voitte katsoa vaikka tilastoista, että niinku monesti katsoo sitä, että niinku
Joo, että jolta on ollut peritty 100 euroa takaisin velkaa ja siltä on katkottu sormet ja näin poispäin. Niin, koska ihmiset on epätoivoisia. On sitten niitä, no vaikka itse, niin en mä nyt keltään mennyt katko sormia tai hakannut ketään 10 tai 100 tai niin poispäin takia. Mutta joo. Mutta on ihmisiä, joilla on psyykeistä ja sitä kestää, että pakko saa se raha jostain, että joo. Et valtio voisi tässä vähän kiinnittää huomiota niin kuin ihmisten olosuhteisiin, eikä vaan vittu leikata sen takia, että valtion budjetti on vitun matala. Ja että ollaan velkanuttu, koska ollaan annettu rahaa ukrainalaisille pelleille ja otettu 10 000 somalia vittu Suomeen raiskaamaan naisia, vittu naiset kauskalla enää kävellä yöllä vittu tai illalla yksinään turvassa kotia. Niin. Tässä on monessa asiassa on Suomen valtio vittu mennyt niin pieleen, kun olleen osaa. Et ei voi muuta sanoa. Tää on terveys valtiolle, että miettikää omia kansalaisia ja kokonaan ihmiskuntaa, että kaikilla on turvallinen olla. Mutta ei joku vittu näitä vittu jihadisteja, eli muslimeita on siellä Suomessa. Joo. Ja nyt tulee vielä lisää. Ja sillä perustellaan, että joo, että saa työllisyys nousemaan. Vitut, ne tulee sinne loisimaan. Kela maksaa vittu niille autot ja kaikki. Ja tää on ihan fakta. Mennään ajasta taaksepäin. Mä olin vartijana Kotkassa. Mulla oli joka kuukausi se rahan antosuojaustehtävä bla bla bla. Elikkä mä olin Sossussa. Tai siis oli semmonen erillinen piste, mutta Sossun toimesta missä jaettiin just näille maahanmuuttajille käteistä rahaa, ei tilille, vaan käteistä. Niin mä kysyin siltä työntekijältä, että paljon tuossa kirjekuoressa on. Siinä oli siihen aikaan, mitä siinä oli, 3800 jotakin bla bla bla. Sitten mä kysyin, että sisältyykö tuohon rahaan se vuokra ja näin. Ei, että vuokra maksetaan automaattisesti ja näin. Ja siihen aikaan, ennen kuin aloitin vartijahommat silloin, mitä mä sain käteen? Mä saan 430 käteen. Ja sit jos otetaan siihen asumislisää 150 ja näin poispäin, niin ei se ollut lähelläkään tollasta summaa. Plus, että jos ne tarvii auton, että minä ahmut tarvin auton, että minä pääsen töihin. Ole hyvä, siinä on autoavaimet ja kaikki. Että onks tää oikein? Mutta tää on joka maassa ongelma. Se on huomattu, että Saksassa esimerkiksi on tämä sama ongelma. Omia kansalaisia kohdellaan ihan päin persettä, ne ei saa mitään, tyyli joutuu asumaan kadulla, kun ei ole kämppää. Mutta nämä hemmeti islamit ja nämä vitun matut saatana, neillä on kämpät ja kaikki, ne saa vitusti, niillä on luksuselämä. Koska ne on niin, ai vitsi, mun kotimaassa on sota, mut mie voi mennä käymään siellä lomalla kuitenkin, sama kuin nämä vittu ukrainalaiset. Vittu, jos siellä on sota, niin et sie voi silloin mennä vittu lomalle sinne. Hei, haloo. Vittu, järki käteen ihmiset, jotka itkee vittu, että no niin voivosi, voi. Silti ne pystyy mennä sinne lomalle ja vittu tälleen. Et se nyt saa, siis vittu jos Suomessa syttyy sota niin, ja siellä menet ulkomaille, niin et se mene Suomeen lomalle. Hei, järki käteen, miettikää ihmiset tätä asiaa. Ennen kuin itkette, että jotkut on niin poloisia tai jotain, niin miettikää järeillä, älkääkä vittu mediapaskalla.
Oikeesti. Tähän niinku menee hermo. Jo ihmisille ei ole enää päätä, kun ihmiset katsoo vittu pelkkää paskaa telkkarista ja lukee jotain Iltalehden propaganda paskaa. Ihan oikeesti, hei. Vitsi. Siis monelle pitäisi tää vittu lobotomia oikeesti Suomessa. Ei. Tai ylipäätään koko maailmassa, mut joo, ei se mitään. No nyt mä eksyn tässä aiheesta, kun meni hermo, mutta ei se mitään. Mut joo. Mutta joo. Sellaista. Mutta oikeesti mun ainoa viesti ihmisille tässä näissä videoissa on, että herätkää ennen kuin oikeesti liian myöhäistä. Ja sama kaiken suhteen. Älkää hyväksykö tätä hemmetin digi-IDtä tai tätä vitun digiaikaa. Oikeesti, tää pilaa ihmiset. Siis miettikää, joo, mun piti lopettaa tää video, mutta ei mitään. Miettikää nyt tää hiivatin tää päivä. Siis joo, onhan tässä digimaailmassa monta hyväkin asiaa. Mutta monessa suhteessa niin mennään pelkästään siihen, että siusta saa se kontrolli. Että niinku just Suomessa pankit seuraa mitä sinä ostat, mitä sinä teet, jos sinä maksat kortilla. Sen takia käteen on hyvä. Mut joo. Ja just kaikki tämmöiset digitaaliset henkkarikortit ja kaikki. Ne seuraa. Joo, en oo hullu, mutta ne seuraa oikeesti. Mitä sä teet, missä sä meet. Joo. Moni ihminen ajattelee asian tällä, että ei mulla ole mitään salattavaa, että sen kun seuraa. Okei, ne katsoo mitä sä katot, ne näkee mitä sä katot sun Netflixistä. No mitä sitten? Ei mulla ole mitään vitu salattavaa. No ei sul tarvi mitään salattavaa ollakaan. Pointti on se, että sun yksityis vie pois. Eikö se häiritse yhtään ketään? Oikeesti. Minun häiritsee. Ja mulla on tää hemmetin älypuhelinkin vaan ja ainoastaan sen takia, että mä saan yhteyden mun poikaan. Muuten mä oisin heittänyt tää jo kaivosta vitu alas. Mä en tarvi mitään tällaisia vitu älypuhelimia. Joo. Mut siis oikeesti. Miettikää tätä asiaa oikein tarkasti. Jos nyt kaikki alkas vastustaa tätä vitun digi-IDtä ja niinku Ruotsissa, että ei voi kun kortilla maksaa. Se on muuten ihan vitun paska. Joo. Joo. No joo, mä palasin justiinsa. Mutta niin ei ne sitä voi tehdä silloin. Jos yli 50% vastustaa, ei ne voi tehdä. Ei ne voi aloittaa silloin mitään tuollaista paskaa. Mutta Suomessa kun kaikki on niin hemmetin lampaita, niin sehän kaikki menee ihan tosta noin vaan läpi. Ehkä 2% Suomen ihmisistä on sellainen vittu samaa mieltä kuin mä. Joo, se ei paljon auta. Jos vittu 90% nukkuu. Minä en näe mitään, minä en kuule mitään. Joo, just näin. Joo, just toi niinku pelkkää kortilla maksu niinku Ruotsissa. Mä kävin viime kesän, tulin Ruotsin kautta Suomeen. Se oli mun eka kerta Ruotsissa, by the way. Mutta se oli ihan vitun perseestä. Koska tulee siis tällä ulkomailla kun asuu, niin kortilta menee joka ostosta 1,50 korttimaksua, jos maksat ulkomailla. Niin mieti, jos haluat pelkästään kolan, niin se kola on ehkä 50 senttiä ja sitten se tulee 1,50 vielä päälle. Se on niin vitun tyhmä käytäntö. Mutta eihän se ole muuta kuin rahastusta. No, kaikki tää on monopolipeli, mutta ihmiset, jotka ei sitä huomaa, niin ei mun tarvii, mä en edes enää yritä. Mutta sanonpa omaa mielipiteen, että herätkää. Ennen kuin on liian myöhäistä. Ja just tää vitu kaikki robotiikkaa, että robotteja kehitellään ja näin. Moni ihminen ajattelee, että se on hyvä asia, mutta kun ei se oo.
miettikää sitä sitten kun on liian myöhäistä. Joo. Mutta ei mitään. Kiitos kun jaksot katsoa, niin katsellaan seuraavassa jaksossa uudestaan. Moro.